Ja kuten tiedätte, niin kyllä sivistyneen määrätietoisen nykyihmisen täytyy osata myös tällaista vahvaa kulttuuriosaamista, kuten pianolla soittamista. Joo, ostettiin Huttusen kanssa tiistain piano, käytiin huutokaupassa, kun oli niin halpa piano, niin oli pakko ostaa. Kyllä, kyllä. Nyt ollaan kotona ja kello on koli. Jee! Yeah. Joo. Kattokaa, miten hienosti nämä ammattimiehen kädet tekee näitä juttuja. Tää suklaa kakkua, koska se on aina niinku, siinä on tietty juttuunsa. Mä laitan nyt tätä. Ja tässä on nyt voita ja tummaa suklaata sulatettuna Stockmannin herkusta. Näette kauniin paskanruskan suklaavirran. Viedän perille autuaaseen. Onnen maahan! Sitten laitetaan creme fraissea. Näitä pitää kaikki sekoittaa tähän munasokerivaahtoon, kuivia aineita, creme fraissea ja suklaa. Myöskään vuorotellen. Ja nyt soittaisi joku, mutta hyvin tästä lähtee tällainen vuokaruoka tai... Ota kai ne pois sieltä kyydistä. Tai ei nyt. Maistetaanhan myö nyt, Herra Jumala, mitä ne on meille oikein myynyt siitä. Siitä puoliksi se päätypala, sit siitä tulee kokin palkka kyllä. No niin, sitten kokeillaan. Hyviä on. Joo, ne tuli vähän aikaisemmin meidän vieraksemme, mutta eipä se haittaa. Sinne tulee lohiruukkua, kasviruukkua, kakku ihan just paistunut tuo pohja ja vähän tässä korvennetaan perunoit lohiruukku varten ja sitten näitä tulee molempiin ruukkuihin näitä purjoja ja paprikaa, mitä vähän tässä kuulotellaan. Että vähän kiirettä pukkaa. Tämä on tämmöinen, tämä on kuvan muistunut. No niin, tulkaa lapset syy. Ui, nyt alkaa tää mun suosikko ohjelma. Merisää. Faija veti kerran ihan järkyttävät raketointi autos. Mä halusin kuunnella merisään. Niin. Mitä sä saatana sillä, että et opettele vaikka matikkaa mieluummin? Kauhea rake. No tunnin päästä vanhentunutta tietoa. Täällä lauantaa sitten tehty järkeviä töitä. Hyvä kuva kyllä. Hello my everybody friend, I kommer nu till kivistö. Hello my everybody friend, I kommer till motherfucking city kivistö. Joo, nyt tultiin kivistö special miehen kaloja katsomaan. Juhlaillallinen syöty 107 euron edestä ja puttu paskaa naisten kanssa. Joo, pari muijaa tuossa oli syömässä. Hyvää oli, hyvin toimi sapuskat kaikin puolin. Toimiva juttu. Nyt ihmetellään näitä kaloja täällä kivistön kaupungissa. Herra Jumala, kun sataa vettä ja autotkin käynnistelee täällä, säikähtää ja kuolema tulee nuorena ja voi Herra Jumala, kaikki on kyllä niin sekavaa ja kaoottista. Vettä sataa. No niin, ne lähtee nyt. Seurakunta lähtee tonne Montulle grillaa mopoilla, niin eihän mä nyt sitten turhaan jättäisi ehtiä just ekaan linkkuun, niin pääsee kotiin. Jos olisi jäänyt tuohon hetkeksi vielä, niin sitten pitäisi odottaa tunti tuolla jossain kivistössä, niin tosi kiva muut lähtee rillaan ja mä venään tunnin linkkuun, niin ehkäpä nyt lähden tässä sitten ensimmäistä kohti. Niin, mitäs tässä tehtiin? Tosiaan tällaisia ruukkuruokia, kun me saatiin mylsältä tässä joku aika sitten. Saatiin sellaisia, niitä otetaan vanhoja. Siinä oli yksi valurautapata, se tuli lahesta yhdeltä mummolta, joka kuoli silti peruun, ja siinä tehtiin se lohiruukku, ja sitten niistä kahdesta tehtiin kasvisruukku. Me oon aina ajatellut tämän koko 2 kuukautta, kun me ollaan omistettu ne ruukut, että noita täytyy kyllä kokeilla joskus tehdä tämmönen kattaus, missä on vähän erilaisia vaihtoehtoja. Nyt sitten tuli aika niitä testata, ja hyvähän se oli, ja tytöt tykkäs, ja
Juu, oikein hyvin toimi. Kakut oli 5x5 Huttusen kakku. Ja se on siis hyvä tapa niin kuin lauantai vanhemmat häissä niin tehdä tota ruokaa. Silleen se elämä kuluu. Sitten vaan syötiin ja puhuttiin paskaa ja 8 tultiin linkulla tänne Kivistön yöhön ja oltiin tuossa hetki. Ja nyt se on aika lähteä kotiin. Saunaa varmaan lämmittää. Tälle. Ihan mukava siis välillä olla niinku ihan itsekseenkin, kun yleensä on niinku nyt ollut nämä viime viikonloput aika vauhdikasta tämä ilta- ja yöelämä, niin rauhassa mennä saunaan ja silleen. Mä en ole ikinä edes ollut yksin itse syötä kotona, nyt kun systeri meni naapuriin kaverille yöksä, broidi nyt omissa on, niin tässä on ihan hyvät saumat, että tänään lähtisi sitten tämä yksin kotona yötä neitsyys, ellei sitten lähdetä Latsigaanasta hakemaan Latsigaanan bubista tota pubiruusua mukaan tähän loppumetreillä vielä. Joo, ei muuta kuin kotiin vaan nauttimaan ylhäisestä yksinäisyydestä metsän siimekseen. Näin, Kivistön raitille. Näytetään nyt teille vielä tälleen, että mitä me nyt tehtiin. Siinä on meidän alkupalat, hienot viikunat ja vähän kantalupe meloonia ja hienoja juustoa. Joo, se on just nää, kun mettärahat tulee, niin ihminen on täysin voimaton niiden edessä. Ja täällä on siis tämmönen ihan loistava. Eilen aamulla vaan Huttusenkaan katsottiin vähän reseptiä. Ja tää on siis tällään ruukku, että siellä on leipää ja perunaa ja purjoa. Ja paprikaa kylmässä vulohta, sitten joku munamaito päälle. Ei nää mitään erikoisia, siis silleen niinku vaikeita todellakaan ollut tehdä. Sitten tässä on kasvisruukku siinä, mä laitoin porkkanaa, parsakaalia, vähän creme fraisea, kun jäi ylittä. Ja tota sipulia, valkosipulia ja purjoa. Ja sitten, joo, paprikaa. Näissä on ohraa myös vähän sen, että imee nestettä, että hyvin onnistuu. Täällä on vielä suklaakakkua, se on aina hyvä vaihtoehto. Näytetään nyt vielä minkä näköistä. Tuo viikunat oli kyllä, on jumalauta, 27€ kilo. 8€, niin tässä näkyy, eikö se ole aika komia kakku? On se, ja se viikuna on siinä, se ei minnekään siitä lähde. Että hyvin ne ihmiset tykkäsi ja on hauskaa, se on kaverikaa tehdä ruokaa. Se on ihan tällainen perusjuttu, jossa ei ole mitään tekemistä ja lauantai ja vielä kukaan ei ole kotona, niin tehdään sitten kaverikaa ruokaa ja pyydetään joku vielä sitä syömään. Ei sitä niinku, siis totta kai sitä ruokaa nyt muutenkin tehdään ja näin, mutta se on vielä aina plussaa, jos sitä joku tulee syömään. Ei se. Mutta otetaan tästä tähän kasvismallia.